Päivää! Se on Big Dog täällä taas. Ja nyt on testissä tällainen tuote. Hei, eikö se aika paljon? Tunnettu myös nimellä ES. Haisee ihan ES:lle. Avakuva netti siellä loppuu. Onpa energistä. Ei maistu oikein milleen, mut hiivasilliselle maistuu. Niin kun maistaa kalassa puun, mutta ei edes semmoista enää mitään. No vähän metallinen jälkimaku. Tiesikö sikaa tallasi? Voi johtuu tölkistäkin. No joo, on täydy sellaisen 2/5, kun on niin kallistakin. No piikkidoksapuskat. Piikkidoksapuskat! No tässä on nyt tällainen tuoppi, niin kaadetaan se tänne. Vetelästä keltaistahan se on. Onkohan vielä metallinen jälkimaku? Että se tyttö oli nähnyt sen kurjapoltit heittänyt. Hukkamaljakosta. Vähän se sotki, mutta ei oo enää metallista jälkimakuukaan. Joo, olihan se ihan hyvää. 5/5 kannattaa ostaa. Ja sinne meni jo ei. Onko se kuvattu? Pippejä!